Terve kaikille! Nyt tehdään virallinen jouluruoka list, eli pistetään perinteiset jouluruuat paremmuusjärjestykseen. Ja aloitetaan melkein kaikista perinteisimmällä jouluruolla, eli vanhalla kunnon joulupuurolla. Sitä aina koulussakin tota, syötiin ennen joululomalle lähtöä. Ihan hyvä, ei mun mielestä niin mikään kovin ihmeellinen, ihan jopa riippuu tekijästä. Jos se on rakkaudella keitetty, niin kyllä se tosi hyvä on, mutta kyllä se on semmonen B-tierin arvoinen mun mielestä, eli siis ihan hyvä. Ei ole niinkö mun lempareita, mutta todella hyvä. Sitten seuraavana, mikäs muukaan kuin joulukinkku. Kyllä mä oon niin valtava joulukinkun ystävä, että se menee kyllä suoraan, ei, ei ole s tieri s -tier on varattu niinku kaikista herkuimalla herkuille, että joulukinku menee kyllä aatieriin, se on semmonen niinku ilman joulukinkkua kyllä joulu olisi ehkä pikkusen köyhää. Seuraavana piparit. Ne ei oo, vaikka piparit kuuluu kyllä niinku esteettisesti varsinkin jokaiseen jouluun, niin niiden maku yleensä ei ole mikään hirveän päätä huimaava. Poikkeus on, kun ne on vasta leivo leivottuja semmosia, vähän pehmeitä, niin sitten ne on hyviä, mutta se on vaan sen pienen hetken, yleensä kun pipareita syödään, niin ne on semmosia kovia ja kuivia ja aika perseesti, joten mä laitan ne tänne C-tieriin. Ne on ihan sillai, kyllä mä nyt niitä syön mieluummin, kuin, tota, pyyhin hiekkapaperilla perseeni, mutta ei mitään superherkkuu. Sit graavilohi. Tää on vähän semmonen niinkö tota, kolikon kaksi puolta. Toisaalta se on aivan superhyvää, mutta jos sitä syö enemmän kuin semmoisen pienen annoksen kerralla, niin sit se alkaa jotenkin ällöttämään, se on, se on tosi semmonen omituinen ruoka mun mielestä, mutta se on kyllä, se kuuluu B-tieriin parhaimmillaan, kunhan sen pitää syönnin niinkö minimissä, sitten lanttulaatikko, oksennus tulee suuhun pelkästään sen ajattelemisesta, Mä luulin, että kun mä oon tota, vanhempi, niin mä oppisin jotenkin tykkäämään sitä mausta, mutta ei, se ei ole ikinä maistunut sen paremmalta, miten se maistuu pienenä, joten se menee suoraan f -tieriin. Seuraavaksi kosken korva, viina, 38 prosenttia. Tästä ei joulu parane. Tää on niinkö niin nostalginen juoma lapsuudesta. Suoraan s huipulle. Aivan superhyvä. Seuraavaksi pettuleipä tästä tulee vaan lähinnä ne hieman hankalammat tota, taloudellisesti joulut mieleen lapsuudesta, kun ei ollut ihan sitä joulukinkkua tai graavilohta, mitä syö, niin sitten piti syödä pettuleipää. Se, vaikka sitä syötiin, ja se yleensä on semmoinen ihan tota, suhtko nostalginen maku, niin ei se loppujen lopuksi hirveän häävi on nyt, kun tota myöhemmin miettii, niin kyllä se menee ehkä d -tieriin. Sitten Double quarter pounder with cheese isolla kokiksella, miinus suolakurkku, sit siihen yhdeksän kappaletta kananugettei kylkeä cheddar dippi. Ihan ok, ehkä b tier. Kyllä se jouluun kuuluu, mutta voisi olla parempikin. Ja sitten Mr. Muskle, viemärin avaaja,